Mä pääsin ekaa kertaa tälle asunnolle pitkästä aikaan. Katsoin, että mitäköhän täällä on tehty. Ja musta tuntuu, että mä näen jotain. Mitä? Mitä? Nyt mä niinku alan hahmottaa, että tää näyttää vähän enemmän kodilta. Siis kun keittiö on paikassa, kaikki on hyvin. Korkeat kaapit. Ja tästä näkyy, että kuinka tärkeet se on, että kaappien on oltava korkeat. Se oli mun juttu. Siis kattokaa kuinka iso tää saareke on. Tää on täydellinen, mä en kestä. Miten siisti. Oh my god. I'm dying. Helsingin asunto on semmonen marmori ja musta, mutta tää on oikeasti tosi paljon kivempi, tämmönen lämmin, mutta ei kuitenkaan keltainen puu. Tässähän on juurikin se, että mun pitää nyt tää tila ratkaista jollain tavalla, että mihin tulee sohva ja mitä mä teen tolla, koska mulla ei ole mitään hajua vieläkään, mitä mä teen tällä tyhjällä tilalla, niin se näyttää nyt tältä. Tohon mä ajattelin laittaa sen telkkarin. Ja sitten overall, tää on vielä tosi vaiheessa. Mua silleen häiritsee itse asiassa, että tässä on tämmönen niinku kolo. Mä en tiedä, mistä tässä on tämmönen kolo. Kuten te näitte, niin toi väri on kyllä täydellinen. Mä oon niin oikeesti niin hankala asiakas siinä mielessä, että jos se on vähänkin liian keltainen, niin mä en pysty olla siinä tilassa. Tai jos se on vähänkin liian vaalea tai semmonen kylmä, niin se ei mene vaan jatkoon. Niin oikeesti, tämähän meni niinku yksi yhteen. Tää on niin hieno väri, tää on niinku, tiedätkö sama väri niinku tää mun takki. Me vähän matchattiin tänään. Tuntuu oikeesti niin hassulta olla täällä. Mut kiitos kun sä katoit tän ensimmäisen toisen osion. Tästä lähtee mun Tallinnan remontti Vol 2. Ja kiitos kun katoit tän videon tähän asti. Ja oikeesti mä oon niin tyytyväinen tähän. Mä valitsin oikeat värit. Ja jos remonttijutut kiinnostaa, niin tulkaa seuraavaan part 2. Part 3. Jo. Aika hienon näköinen. Kyllä mä sanon, että oli vörtti. Bye! Kiitos kun katsoit. Ja muista tilata kanava, jos et saa vielä tehnyt sitä, koska nimittäin videoita on tulossa lisää. Joten tuu seuraamaan mun YouTube, Instagrami Erna Husko, Snapchat Erna Husko Fam. Love you to the moon. Ja nyt vaan odotellaan seuraavaa vaihetta, eli asennusta. Too many clowns at the circus. Tightrope fall off, they be lurking. Holding tight to my Birkin. Elephant in the room, he be working. Damn, this bitch heavy. Damn, you heavy as damn.